Kysyntäjousto on sitä, että kuluttaja reagoi niin kuin hintoihin ja pyrkii niin kuin vähentämään omaa kulutusta niinä hetkinä, jolloin sähköhinta on kova. Ja sillä lailla niin kuin pystyttäisiin paremmin hallitsemaan sähköjärjestelmää ja sähkön riittävyyttä sähköjärjestelmässä. Ja uusiutuvien luonnonvarojen lisääntyvä rooli sähköjärjestelmässä, tuuli ja aurinko, niin tärkeää kuin onkin, että niiden osuus lisääntyy, niin samalla se tuo mukanaan epävarmuutta tuotannon jatkuvuudesta ja toimitusvarmuudesta. Ja kysyntäjousto on myös yksi tapa sitten tuoda lisää ikään kuin varmuutta tähän epävarmuuden lisääntymiseen sähkömarkkinalla. Ideana on myös se, että kuluttajan säästää siinä osallistuessaan kysyntäjoustoon, että sähkölasku olisi pienempi hänelle, niille aktiivisille kuluttajille, jotka osallistuvat. Kuluttajan roolin aktivoimisen on olennaista, että asiat on kuluttajille helppoja. Ja se taas tapahtuu varmaan niin, että myyjät tarjoavat sellaiset palvelut, että kuluttajan ei loppukädessä tarvitse hirveän paljon niin kuin huolehtia tästä joustosta, vaan myyjä tekee sen hänen puolestaan. Myymällä sen kaltaisen sähkömyyntituotteen, mikä sisältää sen jouston. Ja toimittamalla sitten ne tarpeelliset niin kuin ohjauslaitteet ja tämän tapaiset sitten kuluttajalle. Se on varmasti näin, että automaatiolla tulee olemaan aina vain isompi ja isompi rooli, että näitä ohjauslaitteita ja järjestelmiä tullaan asentamaan, mutta sitten niiden käyttöön liittyy se, että täytyy ottaa huomioon se, että on erilaisia kuluttajia, joilla on vähän erilaisia tarpeita. Toiset haluaa itse säätää enemmän, toiset haluaa antaa sen koko säädön sinne tausta-automaation tehtäväksi. Ja näihin eri kuluttajatyyppeihin täytyy sitten muotoilla erityyppisiä sopimusmalleja. Voi tulla esimerkiksi jopa semmoinenkin sopimus, että joku kuluttajaryhmä on valmis siihen, että heidät pudotetaan pois verkosta, jos verkko uhkaa ylikuormittua, kunhan saavat sen oikeaksi kokemansa kompensaation siitä. Näin kaikki ne, millä me helpotetaan ikään kuin sitä, että kuluttajalla on mahdollisuuksia valita, niin myös lisää sitä kirjoa, millä sähkömyyjät voi tarjota palveluja. Mutta se voi olla, että tämä kehitys johtaa siihen, että meidän täytyy miettiä niin kuin eri toimijoiden rooleja sähkömarkkinoilla, tehdä ne selvemmäksi niin, että sähkön kysyntäjousto on nimenomaan myyjien organisoimaa toimintaa. Joo, sitten mahdollistetaan kuluttajille heidän itse oikeaksi kokemansa tapa ja oikealla hinnallakin. Se tarkoittaa sitä, että tässä nykyinen roolitus täytyy jossain määrin niin kuin miettiä uusiksi, että jakeluyhtiöiden rooli tehdään niin kuin selväksi tässä yhteydessä. Hyvänä. Sitten oma mielenkiintoinen kysymyksensä on se, että jotta tämä pienkäyttäjiltä tuleva kysyntäjousto saadaan realisoitumaan isommassa kuvassa, niin tarvitaan myös uusia toimijoita ja uusia toimintatapoja markkinalle. Ja meillä on se käsitys projektissa, että digitaaliset palvelut on se avain, joka mahdollistaa tämmöisten uusien palveluiden markkinoille tuloa. Loppujen lopuksi melkein kaikkien toimijoiden pitäisi jollain lailla aktivoitua. Siis se, että me saataisiin loppukuluttajat aktiiviseksi on yksi kysymys, mutta tarvitaan uusia toimijoita. Kutsutaan niitä nyt sitten aggregaattoreiksi tai joustoarvoista tai miksi vaan, mutta sähkömyyjien pitää muuttaa toimintatapoja ja mennä niin kuin kuluttajien luo uusine tuotteinensa, mitkä sisältää näitä joustoelementtejä. Sekin on aivan totta. Jotkut sähköyhtiöthän on jo muuttaneet strategiaansa niin, että ajattelevat, että tulevaisuudessa he eivät niinkään myy sähköä tuotteena, vaan sähköön liittyviä palveluita. He ovat palveluiden myyjiä ja sitten sähkö on ikään kuin se taustalla oleva asia, jonka päälle nämä palvelut rakentuu. Ja mä uskon kyllä vahvasti, että siihen suuntaan maailma on menossa. Tähän liittyy myös se, että niin kuin rakennusten pitää tietyllä lailla muuttua, että kysyntäjousto ja asiakkaiden reagoiminen hintoihin on mahdollista sitten, kun on tarvittavat tekniset järjestelmät niissä taloissa, missä he asuvat.